tykkärä mossatti kronina konemassa ja esikö te ymmärrä? Voi että onko se kumosta ja koreenilla komonasta ja oi Jumalan rakas armahda meitä ja armahda tätä maata ja kansaa. Herra kaikkia ihmisiä Isän Jeesuksen nimessä totisesti sinä olet kuningaiden kuningas ja Herrain Herra. Ja sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä totisesti. Ja kun sinä sanot sanan, niin se toteutuu. Hylkäätkö sinä minun suuren rakkauteni, joka minulla on sinua kohtaan? Sanotko sinä, että mä en tarvitse sinua? Jo tykkärä molere katesselekkato jokainen jakkolimasta ja kotiassa tekolyöni jakomasta ja oi hyvä Jumala, oliko vorossa tepareeni kalennalla konemasta edelle? Aika tyksi kraani katemasta tekolyöni jakomasta. Te olette uskoneet valheen. Katso, minä olen tie, totuus ja elämä. Ja joka tulee minun kauttani Jumalan tykö, se pelastuu, sanoo Herra. Ei ole muuta tietä. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Katso, minun vereni on kuotanut jokaisen teidän edestä.